Hirve. Hampaton läski on tässä nyt aamuherkuttelulla ja tarkoitus olisi maistaa Marabön Rauperry Heesesakea. Maitosuklaata, jossa juustokakan makuinen täyte. Jahas. Tämä on jotain uutuutta. Niin pitäähän se testata. Noin, otetaan sieltä marapöö ja tuollahan on jotain töhnää sisällä. Tämä kyllä tuoksuu ihan miellyttävältä, joten kokeillaanpas makua. Oikein hyvä mansikin maku. Ja suklaa. Perus hyvää marapöötä. Ja kyllä tuolla sitä seisesakeakin maistuu. Vähän kovaa nuo juustokakan palaset, mutta kyllä se lutkutellessa menee. Oikein miellyttävä tuttavuus tämä. Kyllä tälle voisi antaa 4/5. Soittelen kyllä testaamaan, että me makia maistuu. Noin. Mutta että ruoka ei olisi liian terveellistä, niin olisihan pieni megatavu. No niin, hyvät lauantai huomenet vaan kaikille. Se on morjes.